No niin, ja tää tullaan taas The Long Darkin pimeästä maailmasta ja tälleen. Pystyykö tässä ottaa mitään? Ei. Cool beans, niin tolleen. Tuolla on toi näköalapaikka. Sieltä ei päässyt mihinkään mun alas. Me tultiin täältä päin mun mielestä. Tuolta noin. Mutta. Eikö tässä nyt pääse mihinkään ihmeellisen paikkaan? No tässä tää jäbä lepäilee. Pääseekö tästä alas? Käydään tsekka. Katsotaan vähän mitä tästä löytyy. What do we have here? We have lots of snow and all kinds of other stuff. No ei kyllä ihan hirveesti muuta other stuff joo, mut kun toi lunta tolleen. Ton alas ehkä pitäis päästä. Mua nyt vähän kiinnostaa, että mistä nyt pääsee. Onks ei mulla narua, kun mä voin heittää sen helvettiin, koska se painaa niin paljon kuin 5 kiloa yksi naru. Päästäkö tästä? Joo, ei varmaan päästä. Katsotaan mihin tää vie. Viekö tää meidän turmio? No vähän vois vaikuttaa, että vois viedä. Eikä vie! Tästä päästään alas, kuulkaa. Wow, shit! Ainakin... Halle fucking luuja! Eihän siinä nyt ollu edes pitkä pudotus. Please, hei. Hoidetaan haava. Ai kupil kahvi, jos on kaali. Okei, mä kunto. 88. Se on semmonen tykki. Ilmatorjunta tykki. Otas muuten tykki käteen. Tuli vaan tykis mieleen, että on tykki poistunut kädestä. Mä niin pitää ottaa käteen, mikä tykki takaisin tykittää tämän tykillä sitten kohta joku pelkki paskaks. Juu! Semmoset sieltä. Joo, tuolla on joku elukka kuollut, koska linnut lenteli siellä. Ja se ei ollut yhtään ihmisen näköinen elukka siellä maassa. Sivusilmällä katselin, kun siellä oli varmaan joku poro pistetty matalaksi. Joo, mutta nyt me pääsin tänne takaisin alas. Ihan perseestä on ylhäällä. Olihan se siisti se näköalapaikka, mutta vähän on niihkä tulla alas. Joo. Onks tää mitään järkevää mut kuin jotain lunta? Ja mä olin 45% tutkinut nyt tätä aluetta, kun mä katsoin taas, kun mä peisin pelin päälle. It is very nice. Tuipa ihana musiikki, tuli vingutus. Jos olisi tosi HC jätkä, kun aloitti tämän pelin, niin olisi alkanut samalla piirtämään karttaa. Se olisi voinut olla ihan siisti projekti tuossa sivussa. Jollain tyyliin, no siis en käytä Photoshopia enkä Paintia, käytän kimppiä. Olisi pistänyt kimppiä jonkun tyhjä sleiti. Siihen sitten on piirtänyt koko ajan karttaa. On sulle sato tyyli oikeassa ylänurkassa tai jossain näkyvillä aina, kun sen karttaa piirretään. Tai jotain tämmöstä. Se olisi aika makea. Olisi vähän semmonen pikkunen, riippuen tietenkin miten hyvin sen osaa piirtää sen kartan. Jos olisi semmonen ihan pieni aavistus, että missä mennään. Et jos joskus tästä aloittaa jonkun uuden pelailun, niin se voisi olla yksi semmonen ihan hieno idea. Tää on taas ratakiskoa. Very bueno. Verinen Kinder Bueno. Suoraan kaupan hyllyltä, hyvin varustetuissa kaupoissa. Raitutin ajan. Okei, kumpaan suuntaan me lähdetään. Katsotaan, kun se näkyy paljon niinku fiksumpaa meininki. Ei varmaan kummaskaan. Täällä voisi olla jotain mankeet, kun tää on tämmönen tunneli. Tunnel to hell. Juosta vähän matkaa. Ai vitsi, mulle ei mitään tuli juttui. No varmaan nyt löytyy jostain. Okei,
Onko mä käynyt tää? Katsotaan tuleeko tänne new location. Kuinka monta locationi tässä on tässä mestassa? Epätoivon turvesuolta. Okei. No se oli kyllä aika epätoivoisen näköinen paikka, ettei siinä mitä. Oh fuck, tää on aika nopea. Mystery Lake. Tää ei oo uusi paikkaansa. Ei tullut new location, eikä mä oon ollut täällä. Enkä oikein. Hetkinen. Mystery Lake. What? Tuliks mä täältä tonne? Woodface. Tuolla on... Ei ku hitto, onks tää se yks tossa meillä tonne vasempaan, niin siellä on se hirveen iso leike. Ei ku siinä oikeassa. Toinen vasen. Vähän niinku pelattiin eilen porukalla tommosta peliä kuin War Thunder. Ja tota, meillä oli yksi enää elossa. Ja tota, spektattiin kaveria. Ja oh shit! Lasa sanoi, että siellä vasemmalla oli se oikealla vihollinen. Niin se on, ei ollutkaan, se oli siellä toisessa oikein. Sinne se kuoli. Kaveri siis. Ei tää kyllä ole se paikka, mitä mä luulin. Mun nyt vähän ihmetyttää, että... Mitä helvettiä? Onks mä ollut tää? No mennään vähän matkaa tonne eteenpäin. Katsotaan mitä tää näkyy. Mitä niinku nää mitä? Eikä ollut tota mysteerileikkiä suomennettu muuta. No me ollaan aika pitkällä täällä, niin varmaan mennään tänne sitten. Okrati okra! Juostaa vähän matka, mennään vähän nopeammin sille. Onko se joku kivi vai repu, mikä tossa on tossa keskellä? Käydä katto! Kyllä se varmaan joku kivi ehkä on. Onko se joku jäbä? Mikä on tämä? Vai se on susi? Hetkinen. Huomasin, että varmaan käynyt tämän, kun tää on tämmönen susi lahdattu. Eiku, onks tää nyt... Eiku, hetkinen. Eihän siinä ollut sen talon vieressä. Hetkinen, hetkinen. Onks tässä oikein nyt semmonen mökki? Se Kanadan lippu mökki. Oh! Mitä mä tänne tulin takaisin? Oh fuck me hei nyt, come on. Syödään tässä vähän lihaa. Mikä läppä tää nyt oli? Pitääks mun nyt lähteä takaisin? Kyllä mä varmaan lähden nyt takaisin. Ota se helvetin keppi siitä. Tosin tuolla päin on semmoista aluetta, mitä mä nyt tutkin. Et jos menis sen tota mysteerileikin yli. Eiks mä lähtenyt silloin näitä seuraa näitä ratakiskoja? Taisin mä johonkin päin lähteä. Hmm. Decisions, decisions. Pitäisikö mennä tosta ton järven yli tonne nää? Ei hitto, mennä sen järven yli, kun toi on niin helvetin kaukana toi meistä, niin mennään tätä kautta. Koska siellä pitäisi olla semmoista aluetta, mitä mä en tutkinut mun mielestä. Ja voidaan ehkä samalla vähän kalastaa. Riippuen nyt vähän jostain. 8-9 kunta. Semmoisen kala tota mökillä voisi kans nukkuu. Pistää tulemaan sinne, niin se kuuluu vaan yöllä plumpsis. Kun meillä on joku kamina ihan punaisena ja sit se sulaa sit läpi sit jäästä. Se on ihan jepa. Joo, täällä on tää mökki, missä me oltiin silloin. Siellä ei enää mitään, mut kun jäätynyt jäbä. Frozen dude.
Mikä siinä oli? Osmoin käämikasvi. Se on varmaan hyvä tommoista niinku sytykettä. Tai siis se on hyvä sytykettä, kun sen avaa, niin se on semmonen niinku pellavan tapasta kamaa vissiin muistaakseni. Se syttyy erittäin helposti. Joo, jos me tässä nyt kauempaa mökkiin. Tuolla on muuten susi. Tuolla vasemmalla. Yrittää sniikkaa meidän taakse ihan selkeä. Eiks mulla enää paukkuja? Tai siis on mulla lippaspaukkuja, mutta... Ja ylimääräisiä. Tuo vähän räiskittyy näköjään. Joo, pysy vaan siellä. Siinä olisi vähän ruumit. Ai vitsi, rusahti niska. Juu, tännehän me mennään. Tohon mökkiin. Sinä pysyt siellä nähtävästi. Pysyt jo erittäin nice. Tuolla on muuten kanssa möksi. Mulla oli semmonen muistiko, että mä olisin oikein tutkinut joskus noin möksiä tästä. Tullut niin paljon seikkailtuja ja ihmetyttyy kaikki mestoja. Ei nyt oikein ihan pihalla koska. Mitä? Uusi sijainti löydetty. Noni. Sieltä löytyy tommonen. Onko tässä vähän puuta? Kaapissa löytyy. Ei mitään. Ei mitään. No on tää sanomalehti. Otetaan noitosta. No otetaan tulitikut. Sardiinitölkki. Ehkä mä en täällä. Hei, otas muuten toi. Mennään tutkin noin mökit tosta. Tuolla on lisää mökkejä. Tuossa on vielä sielläkin yksi mökki, mikä pystytään tutkimaan. Jos toi ei oo new location, niin sit me ollaan käyty tää, kuulkaa. Se on semmonen aikamoinen juttu, kuulkaa sitten. Joku myös ehdotti kommenteissa, että siitä kun mä kuolen kautta kyllästyn tähän näin, niin aloittaisin joku tommosen, mikähän ihmeessä oli, hardcore survival jutun. Mä en muista mikä sen nimi nyt olikaan, mitä se siellä pisti kommenteissa. Pitää nyt kattoo, pitää kattoo, kuulkaa. Okei, onks tää mökki semmonen, mihin pääsee sisään? On tää uusiani. Järvimökkialue. Cool. Paljon meillä aikaa, 11 tuntia päivänvalon jäljellä. Okei, onks tää... No ei täällä on mitään, missä polttaa mitään. Mä oisin halunnut tehdä tätä vettä vähän. T-paita ei kiitti, sit ois kyllä voinut tehdä tota juttu, mutta ei tehdä koiran ruokaa. Laatikko. Kirja. Sänky. Laatikko. Muovirasia. Nothing. Tää oli aika huono. Tossa oli vieressä noita muutakin mökkejä. Me oltais kyllä voitu ehkä penaa pari tuntia tuolla. Pelaa pelikorttiin, saada vähän lämpöä. Mennään takaisin. Joo, tän nukutaan pari tuntia tässä sängyllä. No 11 tuntia, nukutaan 3 tuntia. Joo. No niin. Erittäin hyvä. Me ollaan vähän janosia. Juodaan tosta vettä. Vois syödä tuo MRN tosta pois kanssa sama. Mitä noi tikut on? Nää on niit, mitä me otettiin siitä... Niitä ihmeen hiton keppejä. Varsi. Okei. Osman käämi varsi. No mikä helvetti olikaan. En kyllä ihan heti lähti syömään noin. Olikaan tolleen raakana. Mutta siinä luki, että se on vähän sitkeä tehkään. Onpas tää mukava keli. Kerrankin.
Jaatun nukos 6. Meri 6. Okei, täällä on taas joku kuollut. Kupsahtanut. Koska linnut lentää tossa. Okei, täälläkään on vissiin mitään tulisia noissa taloissa. Onko tää umpikuja tää mesta mun? Ei kyllä tuot varmaan jonkin pääse. Tässä on helvetistä puuta muuten. Kirves. Olisiko se paremmas kuin tuo mun? Juu, älä huua kuule mulle. Mitäs tässä on? Kiviä. Käydä vähän tutkiin. Laatikko. Muovin asia. Ummehtunut. Joku. Okay. Onko tykkiin paukkuja? On ihan jees. Ei oo. Pystyis mun maton pistää? Ei pysty. Okei, täällä on mitään siistiä. Joo, mennä pois. Ei oo mitään siellä. Mitä seuraava? Musta on pihalle tää notski hetkeksi kohta ja suottaa vähän vettä. Täällä on tämmösiä hervetimoisia klapeja. This stuff will come in handy. Juu. Vodaksi. Mikäs tuo on? Loota. Metallisäiliö. Siitä. No otetaan siitä. Kollegepusero. Katsotaan tuon statsit. Mulla on varmaan ihan helvetistä kamaa repus. Painaa vaan 600 kiloa. Okei. Mites tää viimeinen? No niin. Onko täällä mitään? Onko tää reppu? Mitä reppusta löytyy? Uiva liha. Hirvet määrät sapuskaa kaikkea. Voidaan vetää ne naamari. 6 halka. Juu, nyt on kuulkaa puuta niin maan perkeleesti. Mistä semmonen kokko pystyy, ettei oo ennen nähtykään. Paljon meillä on painoa? 46 kiloa. Okei, tuonne ylös varmaan päästään. Tuolla sanoo, että tommosia kalastusmestoja. Mennä katsoa toi yläkerta. Okei, me pystytään juosta, kun meillä on niin paljon romua repus. Tolainen. Katsotaan se paita. Missä on? Tossa. Kelvollinen kollege Busero. Se on ihan huono tiputtaa. Kaksitoista päivää pitää sisätilassa kuivattaa totana. Se on joku 100 viestiä tän hetki. Joo, totta, semmoista. Niin, mun piti katsoa vielä, onko muuta täällä. Niin, mun on puita niin maan perskeleistä, että ne painaa joku 100 kiloa. Toi painaa 2 kiloa, mun yksi. Juu. 3 kiloa, noi. Mikä tää? Niin, tää on tää pää. Niin, sitä voi käyttää sytykkeenä. Mennään nyt tänne ylös kumminkin. Jos tänne pääsee. Vähän näyttää siitä, ettei pääse. No en mennä. Mennä sitten tänne. Joo, mennään johonkin tommoseen... Vaikka tuohon lähimpään kalastusmökkiin ja tehdään sinne... Tuli. Heitän kaikki puut sinne niin ja... Kalastetaan se hetki. Tuolla on muuten karhu. Ja täällä on myös tommonen laituri. Siellä on myös mökki. Cool. Mitä se on siellä? Onko siellä mökin pihalla joku
Vai onko se joku tommonen aita vaan tossa? Pääsin ihan tota kautta johonkin. No en tiedä, se varmaan selvii joskus. Hei, tää ei ollut uusi location. Joo. I think I can use this. Vai onko toi niinku pilkkimökit semmonen niinku yksi iso alue? Tungetaan tänne vähän tulta. Tolleen. Sitten toivottavasti karhu ei tule tänne. Pistää noin. Kaikki tommonen. Noin. 18 pöhinä. Meillä on 40 kiloa romua. Voitisikö syödä jotain? Turhia pois. Sen mus muuten kuukataan itse asiassa. Kamoin. Tuolta noin. Kypsennä. Katsotaan mitä tässä tullo. Okei. Kahvipurkki, yrttitee. Kypsennä. Kypsennetään yrttitee kulmea. Noin. Kahvipurkki, tehdään siitäkin kahviin. Voi sitten vettäkin vähän sulattaa tuossa samaa. Tai siis lunta. Pari litraa. Joo. Keitä vettä. Ja keitä. Muchos buenos. Oliks mulla tää muuten? Okei, lämmitä. Miks tota ei ollut äsken tossa? Vai kerkis se mennä kylmäksi? En mä tiedä. Mistä tää tuli? En mä tiedä nyt yhtään mistä mitä. Juodaan tossa vähän yrttiteetä, nami nami. Tuota kahvia. Pärisee. Syödään toi pois. No syödään toikin tässä kylmänä vaan. No jääklöntti tulee, että se on niinku... Miks se tavasta? Ai se avasta koko ajan. Okei. Noin! Pitäisikö noita sardineja syödä? Voisin painaa kyllä 100 grammaa tommonen, mutta eipä se mitään. Syödään nyt pois. Noin. 90 grammaa. Se saatiin syötyä pois. Näh, perä juttu. Juoda tuon liimutusta helvettiin. No ei se kyllä saa sitten juotua kokonaan. Okei. Tosta saatiin ton painon mukaan. 2,7 kiloa painan 18 keppiä. Ne on nää kledjut, kun painan kaksi teenitä. Juu! Ai niin, mulla toi kirves täällä. Kumpi näissä on paremmin? Tiputaan toi pois. Mitähän täälläkin tekee? No siis joo. Mut mä varmaan tarvitsen semmosen niinku aseen, jota ammutaan. Cool. Ja täällä oli karhuntali, mikä painaa ihan helposti. Mä voin toi tiputtaa tuon maahan. Ja jos mä täällä nuku vähän matkaa. Sehän siinä pitäisi varmaan vähän aikaa tekeytyä. Siis pistetään vähän tänne päin. Drop it. Saanko mä tänne ton... Tuo ehkä vähän edes. Pistetään se tänne. Se oli tuo.
Tuonne, noin. Ne toimet. Ui vitsi, saadaan se tohon noin näppärä juttu. Sitten vaan katsotaan, missä se karu. Wow, fuck me. Siellä se tallusta. Okei. Ei me kyllä oo niinku tommonen tarvees nukkuu. Nukutaan tunti. Kuis paljon se lepäs tolleen niinku tunnissa? No ei se ihan hirveesti. Humpelu tarvikkeet. Okei, tää nyt on semmonen kiva sumu. Okei, tuolla on toi eläin. Cool. Joo, no kokeillaan. Nukutaan koko yö pois. Tää varmaan nukkuu joku 4 tuntia. Joo. Pikkusen on pimeätä. Palstava pöhinää. Tai jonkun verran. Tungetaan. Nohoi. Jes. Venataan. 5 tuntia. Sammuu muuten toi meidän vekotin tossa sanoi kohta. Jäädytäis nyt enemmän. Mitä tää tapahtuu? No ei me varmaan jäädytä. Tuntuu kuin 60. Jes. Oliks mulla tää tämmönen? On. Noin. Me varmaan saadaan nukuttua tuo 4 tuntia tossa pois. Ehkä. Katsotaan. No ei satu. Pelataan pelikortti. Beneath the starry sky. No ei se kyllä varmaan hirveen kauan tossa kerkinyt ole. Okei! Alle tunti pimeät jäljellä. Very nice. Joo, ei mitään. Jätetään tätä episode tähän näin, jatketaan ensi kerran lisää. Kerran tunkin toi mesta tosta noin. Sitten varmaan lähdetään johonkin tonne päin kattelemaan, jos siellä on sitä siistiä, jos et pääse mihinkään. Jos ei pääse, niin tota, sit on aika huono juttu. Mut ei mitään, nähdään siellä päin ja tälleen. Moro moro!